Näkyykö ja kuuluuko? Suomen laki sanoo näin. Vaativan erityisen tuen tehtävän saaneen koulutuksen järjestäjän tehtävänä on järjestää koulutusta opiskelijoille, joilla on vaikeita oppimisvaikeuksia taikka vaikea vamma tai sairaus, joiden vuoksi opiskelija tarvitsee yksilöllistä, laaja-alaista ja monipuolista erityistä tukea. Totuus taustalla ei ole näin yksinkertainen, koska vaativaa erityistä tukea tarvitsevien joukosta löytyy monenlaisia tarinoita. Näitä kaikkia yhdistää ympäristön asettamien vaatimusten sekä opiskelijoiden ja mahdollisuuksien välinen ristiriita, ei välttämättä sairaus tai vamma. Henkilöllä, jolla on vaativan erityisen tuen tarvetta opinnoissaan, on usein rajoitteita toimintakyvyssään. Ne täytyy huomioida opinnoissa ja työuralla. Rajoitteet voivat johtua niin oppimisvaikeuksista tai monivammaisuudesta kuin vaikeasta sosioekonomisesta taustasta, kriisiytyneestä elämäntilanteesta tai syrjäytymiskierteestäkin. On tärkeää, että koulutuksen järjestäjät tarjoavat monipuolisia oppimisympäristöjä erilaisille oppijoille. Vaativa erityinen tuki on aina yksilöllistä, laaja-alaista ja monipuolista. Tuki on aina läsnä opiskelijan arjessa. On oleellista tunnistaa ja suunnitella yhdessä opiskelijan kanssa, millaista yksilöllistä tukea hän tarvitsee, ja toteuttaa palvelut sen mukaan. Laaja-alaisessa tuessa yhdistyvät pedagogiset ratkaisut, opiskelu- ja toimintakyvyn edistäminen sekä moniammatillinen verkostoyhteistyö. Opiskelijoiden henkilökohtaiset tavoitteet ovat avainasemassa. Tavoitteita voidaan mukauttaa tai niistä voidaan poiketa tilanteen mukaan. Otamme huomioon henkilökohtaiset tarpeet myös aikatauluissa ja arvioinnissa. Jotta tavoitteisiin päästään, apuna ovat monipuoliset opetusmenetelmät, pienryhmäopetus sekä etä- ja hybridiratkaisut. Ääni on kadonnut jonnekin. Teillä on mikki kiinni. Pieni. Täältä näköjään meiltä kuuluu. Katosko se kesken video vai kuuluuko sieltä videosta mitään? Tai näkyykö Se video? katosi vähän aikaa sitten. Vähän aikaa sitten. Joo, kuva oli, mutta ääni hävisi yhtäkkiä. Okei. No siinä oli enää lopussa vaan sitten, että tällä kaikella turvaamme sen hyvän väylän sinne työhön ja itsenäiseen elämään. Okei, no niin, se varmaan on sitten ok näin. Joo, siinä ei ollut enää enempää siinä lopussa oikeastaan. Joo. Eli ollaan ammattiopisto Luovi, jolla on ammatillinen erityisoppilaitos ja toimitaan yli 30 paikkakunnalla. Aina Kittilästä Helsinkiin ja Vaasasta Joensuuhun ja sitten aina tarpeen mukaan on satelliittipaikkakuntia, jossa opetus tapahtuu vaikka pienemmällä paikkakunnalla ja sitten se opetus tulee eri paikkakunnalta, että satelliittipaikalla on sitten ohjaaja ja opiskelija. Meillä on yli 30 perustutkintoa tarjolla Luovissa ja sitten TUVA- ja TELMA-koulutusta valmentavia, tutkintokoulutukseen valmentava koulutus ja työhön ja itsenäiseen elämään valmentavaa TELMA-koulutusta. Täällä Vaasassa meillä on TUVA- ja TELMA-koulutus. Osa perustutkinnoista toteutetaan telakkamallina. Se on kehitetty Varustamo-hankkeessa tuolla Luovi Kokkolassa ja KP Edun kanssa, jossa silloin opiskelija on Luovin opiskelijana, mutta sitten yhteistyössä ammattikoulujen kanssa sitten opiskelija opiskelee siellä heidän ammattiaineitaan ja YTÖ-aineet opiskellaan sitten Luovin opettajan kanssa.
Ja meillä kaikilla opiskelijoilla on erityisen tuen tarve, vaativan erityisen tuen tarve. Ja sitten sitä arvioidaan meillä semmoisella ruoriarvioinnilla, missä saadaan sitä toimintakykyä sitten esille, että ei mennäkään niin diagnoosit edellä, vaan enemmän se opiskelijan vahvuudet ja osaaminen ja sitten saadaan tuen tarve sen kautta esille ja se tuki täältä meillä koulusta annetaan ihan siitä opiskeluiden alusta ihan sinne opiskeluiden loppumiseen ja vähän sen jälkeenkin. Selvä. Sitten työelämä. On kuitenkin kaikilla tavoitteena opiskelijoilla on työllistyminen sitten, kun täältä koulusta valmistuu. Joo, eli mä toimin täällä meidän Vaasan yksikössä työelämäohjaajana ja meillä on Pohjanmaat alueella yhteensä 8 työelämäohjaajaa. Ja tavoitteena on se, että me saataisiin työllistettyä enemmän meidän opiskelijoita sitten valmistumisen jälkeen. Ja meillä kaikilla on työvalmentajan ammattitutkinto siellä taustalla. Ja me yritetään saada näitä yhteistyötä ja verkostoja sitten erilaisiin yrityksiin ja muihin. Et meillä täällä opiskelun aikana opiskelijoiden kanssa käydään oppimisympäristöissä. Ollaan saatu yrityksiä niihin, missä käydään tekemässä erinäköisiä työtehtäviä, että on hyllyttämistä ja pöytien pyyhkimistä ja erinäisiä, mitä löytyy tehtäviä. Ja niistä me aloitellaan ja sitten yleensä siinä kartoitetaan ja katsotaan opiskelijan kyky, että mikä työtehtävä sopii tai mihin motivaatio löytyy tai muuta ja kartoitetaan sitä kautta sitten yhteistyöllä sitä, että mitä ne voisi olla ne tulevaisuuden suunnitelmat. Sitten meillä sen jälkeen mennään kosojaksoille, eli koulutussopimusjaksoille Telmassa ja sitten tuvat menee niin kuin työharjoitteluun ja ne on sitten pitempijaksoisia, että yritysten kanssa, että saattaa olla 2 viikkoa, 3 viikkoa, jopa kuukautta, että saadaan sitä tuntumaa siihen työelämään ja mitä se kaikki sisältää sitten. Ja niissä käydään useampia kertoja ja käydään erilaisissa yrityksissä sitten tekemässä ja erilaisia työtehtäviä, että saadaan kartoitettua sitä opiskelijan tarvetta. Ja siinäkin me tietysti Luovin puolelta ollaan yrityksiä ja työnantajia tukemassa ja auttamassa, että päästään eteenpäin ja kertomassa. Ja mun tehtävä on se, että mä olen esimerkiksi kosojaksoilla niin kuin mukana siellä alkuun laittamassa, että varmistetaan se, että opiskelija pystyy lähtemään siihen, koska kosojaksoilla sitten taas meillä opiskelijat on itsenäisesti siellä, että oppimisympäristöissä meillä taas on aina ohjaajia mukana. Ja tarkoitus on se, että kosojaksoillakin opiskelija pystyy itsenäisesti tekemään niitä työtehtäviä. Aika pitkälti ne meillä on niin kuin täsmätyötehtäviä, että esimerkiksi meillä on kosolla oltu Prismassa, niin siellä on ollut niin kuin pelkästään makeisosasto ja siellä on ollut sitten hyllytystä. Tai sitten ollaan oltu Hesburgerilla, niin siellä on ollut sitten erilaisia täsmätyötehtäviä, että esimerkiksi tomaatin viipalointia ja sipulin pilkkomista ja sitten on ollut pöytien pyyhkimistä ja tiskaamista, että se on aina semmoinen asia, mihin me voidaan yhdessä vaikuttaa, että sen niin kuin yrityksen kanssa, yrityksen tarjoamia työtehtäviä, niin siihen me täältä puolelta taas sitten niin kuin etsitään sitä osaavaa tekijää ja monta kertaa keskustellut sitten yritysten kanssa on sitä, että kerrotaan minkälaista tekijää meillä on ja löytyykö yrityksistä sitten vastaavaa työtehtävää tai sopivaa työtehtävää, että aika pitkälti Telmoissakin niin meillä on sitä, että se on siihen työelämään suuntautuvaa, että tuvalaiset sitten enemmän menee sinne jatko-opiskeluihin, mutta tekevät myös työharjoitteluja ja sitten meillä tällä hetkellä olisi niin kuin ajatuksena se, että me päästäisiin verkostautumaan enemmän yritysten kanssa ja saataisiin sitä yhteistyötä ja sitä kautta saataisiin myös mahdollisuus siihen, että meidän opiskelijat pääsisivät työllistymään sen valmistumisen jälkeen. Että meiltähän niin kuin lähtee Telmat esimerkiksi päivätoimintaan, työtoimintaan ja sitten myös täsmätyöhön, että monesti tehdään just sitä pohjaa sinne jatkoon, että
että esimerkiksi meillä harjoitellaan sitä hyllyttämistä ja sitten kun he menevät siitä päivätoimintaan, niin sitten siellä työvalmentajat jatkaa sitä ja etsii niitä paikkoja siihen täsmätyöllistymiseen. Mutta tavoitteena olisi, että me saataisiin myös täältä enemmän sitä, että voitaisiin suoranaisesti saada opiskelijoita niin kuin työllistymään. Että kovasti tavoitteita siihen suuntaan. Niin varmaan sitten sen enemmän. Siinä aika kattavasti tuli tätä, mitä nyt ihan tällä yleisesti ajateltuna, niin työllistyminen on se isoin asia ja sitten justiin se, että niitä yhteistyöpaikkoja ja yrityksiä saataisiin enemmän tähän. Kyllä, ja meillä tosiaan täällä niin kun puhutaan Luovissa Pohjanmaat-alueesta, niin siihen kuuluu Kokkola, Seinäjoki, tällä hetkellä vielä Alavus, sitten Vaasa ja Ylivieska, mutta täällä Vaasassa on meidän toimipaikka ja meillä on tosiaan vain tutkinto- ja Telma-koulutus tällä hetkellä täällä, että lähimmät tutkinnot on sitten Seinäjoella ja Kokkolassa meistä Luovilta. Kyllä. Niin sen takia näihin just Telmoihin ja tällaisiin niin kuin täällä Vaasan alueella halutaan painottaa. Keskitytään siihen enemmän, joo. Ja sitten meillä on tulossa vielä tässä loppuun sanon, että meillä järjestetään sellainen työnantajien tapaaminen 24.9. kello 13-15 täällä Luovin tiloissa ja tarkoituksena olisi saada yrityksiä tänne, että me voidaan kertoa, miten me voidaan tehdä sitä yhteistyötä ja mitkä meidän tukitoimet on täältä Luovin suunnalta sitten yrityksiä ja muihin, mutta siitä tulee kyllä sitten lisäinfoa myöhemmin. Mutta ei mulla tämän enempää. Joo, siinä meidän osuus. Kiitos paljon. Jos on kysymyksiä, niin varmasti vastailette niihin tuolla chatissa, niin Riikka ja Elina vastailevat, jos joku innostuu, haluaa vaikka omaan yksikköönsä työharjoittelijan, niin te kerrotte, miten se onnistuu. Kyllä, ja meihin saa olla muutenkin aina yhteydessä, muutenkin jos puhutaan vaativasta erityisestä tuesta tai tarvii siihen jotakin apuja tai tukea, niin saa olla kyllä aina yhteydessä tähän meihin päin. Ja olinko ymmärtänyt oikein, että te olette myös tuolla Ohjaamossa? Joo, ollaan. Minä ja meidän Opo Ansku ollaan aina Ohjaamossa, ollaan siellä 2 perjantaina kuukaudessa. Ollaan 1-3 siellä. Sieltä Ohjaamon kalenterista löytyy ne tarkemmat päivät sitten, milloin ollaan siellä. Ja sieltäkin saa tulla kyselemään, jos sattuu olemaan vaikka liikenteessä, niin vaikka pistäytyy. Juuri näin, tämä on hyvä paikka. Hyvä slotti tehdä vähän mainosta siitä. Eli siellä Ohjaamosta löytyy myös matalalla kynnyksellä. Kyllä. Kiitos oikein paljon. Ja kiitos. Olikos meillä Rita sitten, mennään sinne hyvinvointialueelle ja Meri Saikko, olkaa hyvä, päästään kuulemaan. Meri pitäisi olla linjoilla. Täällä linjoilla, Meri, hei kaikille, kuuluuko mun ääni? Kuuluu. Yes, mikrofoni toimii, kiva, kiitos. Jaanko mä itse vai jaatteko te diat? Sä voit jakaa itse ihan sieltä. Joo, okei. Okay. Elikkä tosiaan nyt mulla on diat tässä esitys näkymässä. Näkyykö teillekin? Joo, kiva. Näkyy, oikein hyvä. Elikkä nyt mä en näe kommentteja tai chatteja, niin huikatkaa mulle, jos tulee jotakin kommenttia tässä välissä. Niin. Joo, mä oon tosiaan Meri Saikko ja terveydenhoitaja ja työskentelen täällä Vaasan terveyskeskuksessa työttömien terveystarkastusten parissa. Meillä on toinenkin terveydenhoitaja Meerijärvelä, joka tekee samaa työtä. Me jaetaan tämä yhden ihmisen työaika niin, että meillä on 2 työntekijää näissä työttömien terveystarkastuksissa, mutta yhden henkilön resurssit valitettavasti ainoastaan. Työttömän terveystarkastus on lakisääteinen palvelu. Siitä säädetään terveydenhuoltolaissa ja jokainen hyvinvointialue on sitä velvollinen kuntalaisille
järjestämään. Ja terveystarkastus on tarkoitettu nimenomaan työttömille, mutta myös muille työ- ja opiskeluterveydenhuollon ulkopuolella oleville, eli muutamia tällaisia esimerkiksi yksityisyrittäjiä, jotka ei ole hankkinut työterveyshuoltoa tai esimerkiksi ruokalähettiä tai tällaisia on niin kuin yksittäisiä käynyt, mutta pääasiassa meillä on kyllä asiakaskuntana työttömät. Työttömyyden pituudella ei ole väliä, eli terveystarkastukseen saa tulla missä vaiheessa työttömyyttä tahansa. Voi tulla ihan siellä työttömyyden alkupäivinäkin tai sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun työttömyys on kestänyt 15 vuotta, niin sitten on aika käydä terveystarkastuksessa. Ja ehkä vähän aikaisemminkin. Suurin osa asiakkaista tulee meille lähetteellä työllisyyspalveluista tai sosiaalipalveluista, mutta asiakkaat voi myös itse ottaa yhteyttä soittamalla. Seuraavaksi mä kerron vähän, mitä tässä terveystarkastuksessa tapahtuu. Eli varmasti moni on käynyt työterveyshuollon tarkastuksessa tai muuten terveystarkastuksessa niin hyvin samankaltainen, mutta meillä on sitten ekstrana se työkyvyn kartoitus. Eli me kartoitetaan sitä, miten asiakas itse kokee sen oman työkykynsä, toimintakykynsä tai opiskelukykynsä. No tietenkin me käydään läpi henkilöyhteystiedot, me käydään vähän sitä historiaa, taustaa, koulutustaustaa, ammattia, työkokemusta ja sitten käydään läpi ne toimeentulon lähteet. Yksi iso asia, mihinkä saisi ehkä panostaa enemmänkin, on elintapojen kartoitus, eli käydään ruokatottumukset läpi, liikunta, alkoholi, päihteet, tupakka, unta käsitellään ja sitten mielialaa. Joskus tai aika useinkin, kun asiakkailla on niin kuin monta vaivaa, niin valitettavasti joskus tämä osa sitten meinaa jäädä suppeammaksi, kun keskitytään niihin asiakkaiden vaivoihin tai niihin, mitä heillä on niin kuin mielen päällä. Mutta mun mielestä tämä olisi sellainen asia, mitä saisi enemmän ottaa esille ja niin kuin panostaa, jotta tällä terveystarkastuksella olisi todella sellainen ennaltaehkäisevä vaikutus. Käydään läpi rokotussuojaa ja tarvittaessa sitten tehostetaan, eli me pystytään antamaan kaikkia näitä kansallisen rokotussuojan rokotuksia ja ne on ilmaisia asiakkaille. Ja myös tämä terveystarkastus on ilmainen ja siihen liittyvät laboratoriokokeet on ilmaisia asiakkaalle, mutta sitten jos tarvitaan jotakin jatkopalveluita, esimerkiksi lääkärikäyntiä, fysioterapeuttia, tällaisia, niin niistä menee sitten tavalliset terveyskeskusmaksut asiakkaalle. No me käydään läpi sitä sairashistoriaa ja lääkityksiä, joskus ehkä vähän motivoidaan määrättyjen lääkkeiden käyttöön. Käydään läpi sitä sosiaalipalveluiden, terveyspalveluiden käyttöä, onko jossakin hoitosuhde aktiivinen tällä hetkellä vai eikö hänellä ole mitään kontaktia mihinkään tai tällaisia asioita. Ja sitten niitä omia odotuksia, asiakkaan omat odotukset ja tavoitteet ja toiveet käydään läpi siinä ja keskustellaan niistä, että mitä he terveydeltään toivoo ja odottaa ja mitä he työkyvyltään toivoo ja odottaa. Ennen terveystarkastusta me lähetetään jokaiselle esitietolomake, joka toivotaan, että olisi täytettynä, kun tulee vastaanotolle. Ja sitten he saa labrakokeet, eli meillä on aika kattava laboratorio- ja terveystarkastuspaketti, mitä me pystytään asiakkaista ohjelmoimaan. Tarvittaessa infektioseulaa pystytään katsomaan esimerkiksi IV-huumeiden käyttäjiltä tai muita labrakokeita. Myös näitä muita esitietolomakkeita hyödynnetään sitten niiden asioiden perusteella, että mitä pompsahtaa siellä vastaanotolla esiin. Otetaan mittauksia, mitataan verenpaine, syke, painopituus, BMI, vyötärön ympärys, tarvittaessa näkö ja kuulo. Mittaukset on aina vapaaehtoisia, niihin ei pakoteta, jotkut ei niitä lainkaan halua ja sitten niitä ei oteta, mutta suurimmalta osalta kyllä saadaan nämä mittaukset otettua, että se kertoo aika paljon meille sitä
fyysisestä terveydestä nämä mittaukset ja sitten tämä kattava labrapaketti. Joskus todetaan, että ei tullut mitään huolia tai terveysvaivoja esiin ja asiakas on terve eikä jatkopalveluille ole tarvetta, mutta aika usein sitten lääkärikäyntiä poikii nämä terveystarkastukset ja varsinkin jos toivotaan työkyvyn arviota, niin sitten me yritetään mahdollisuuksien mukaan koota näitä asiakirjoja esimerkiksi ammatillisista kuntoutuksista tai mahdollisesti palautetta kuntouttavasta työtoiminnasta. Ne on tosi arvokkaita palautteita, mitä saadaan muilta toimijoilta, jos näitä työkykyarvioita pyydetään pitkäaikaistyöttömistä. Ja sitten terveystarkastuksen lopuksi laitetaan aina palaute sille lähettävälle taholle. Jos asiakas tulee omalla yhteydenotolla, niin sitten ei tietenkään palautetta laiteta. No, tämä äsken oli vähän niin kuin se terveystarkastuksen sisältö, terveydenhoitajan rooli. Jos käynti poikii lääkärivastaanottoon, niin se lääkärivastaanotto voi olla ihan perusvastaanotto, jossa lääkäri käy läpi ne oireet ja suunnittelee sitten hoidon ja kuntoutuksen ja näin. Asettaa diagnoosit, mutta jos tarvitaan sitä työkykyarviota vielä lisäksi, eli se yleensä sieltä työllisyyspalveluista on tullut se työkyvyn arviointipyyntö, niin sitten se on lääkärin tehtävä nämä viralliset lausunnot laatia. No, nämä on THL-suosituksia, minkälainen lääkärin rooli on työttömän terveystarkastuksen yhteydessä, että lääkärin osaamista hyödynnettäisiin laaja-alaisesti, ettei pelkästään siinä lääketieteellisessä diagnosoinnissa tai arvioinnissa, vaan siinä moniammatillisesti yhteistyössä palvelutarvearvioinnissa ja näin, mutta se, miten toteutuuko se tällä hetkellä, niin ei oikeastaan, mutta aina on hyvä tavoite tuo mun mielestä. Meillä ei valitettavasti ole ketään yhtä lääkäriä, kuka tekisi näitä työttömien työkyvyn tai toimintakyvyn arvioita, vaan ne menee aina sitten oma lääkärille. Ja terveyskeskuksessa vaihtuu aika tiheästi valitettavasti lääkärit, niin aika usein siellä on aina uusi lääkäri sitten edessä, mutta iso toive olisi, että tulisi yksi tietty lääkäri, joka on perehtynyt tällaiseen niin sanotusti sosiolääketieteelliseen työhön ja lausuntojen laatimiseen ja työkyvyn arviointeihin. No, niin kuin sanoin, joskus se terveystarkastus jää ihan siihen ja todetaan, että jatkopalveluita ei ole tai ei ole tarvetta, mutta pystytään tosiaan ohjaamaan lääkärille, pystytään ohjaamaan muihin terveystarkastuksen jälkeen muihin terveyspalveluihin. Paljon käytetään ravitsemusterapiaa, liikuntaneuvontaa, ohjataan erilaisiin valmennusohjelmiin, voi liittyä esimerkiksi tupakoinnin lopettamiseen tai painonhallintaan tai liikunnan lisäämiseen tai tällaiseen. Hammashuollosta yritän aina muistaa kysyä, että koska se on viimeksi tullut käytyä ja anna yhteystiedote sitten, että nyt on aika varata aikaa sitten hammastarkastukseen myös. Voidaan ohjata fysioterapiaan ja ehkä sitten se isoin, mihinkä tulee jatko-ohjauksia, isoin yhteistyötaho, niin on justiin ne psykososiaaliset keskukset, eli mielenterveys ja päihdehuolto. Useimmiten meidän asiakkailla on jo kontakti siellä sosiaalipalveluissa, mutta jos ei ole ja tulee tarvetta, että nyt olisi ehkä aika tsekata vähän tätä toimeentuloasiaa tai muuten sosiaalista tilannetta, niin pystytään ohjaamaan sinnekin. Ja sitten velkaneuvonta on yksi myös, mihinkä voidaan antaa yhteystietoja. No, lääkärin kautta tietenkin sitten
Kela-kuntoutuksiin tai työeläkevakuuttajan kuntoutuksiin ohjautuu jonkin verran asiakkaita, erityisesti siihen ammatilliseen kuntoutusselvitykseen AKSeen. Jos todetaan, että työkykyarvio tai terveydentila vaatii lisäselvityksiä eikä ihan perusterveydenhuollon muutamilla käynneillä ole sitä mahdollista selvittää, niin me pystytään hyödyntämään näitä erikoissairaanhoidon kuntoutustutkimuspoliklinikoita sitten lääkärin lähetteellä, eli Seinäjoen tai Pietarsaaren kuntoutustutkimuspoliklinikalle. Tänne menee usein sellaiset krooniset kipupotilaat tai joilla on tosi paljon eri sairauksia tai vakavia sairauksia tai sitten harvinaisia sairauksia. Ja siinä olikin mun diat tällä kertaa. Jäikö meillä aikaa yhtään kysymyksille? Jäi hieman aikaa ja täällä Johanna jo kysyykin tuolla chatissa, että onko teidän vastaanotto vaan Vaasassa vai liikutteko eri puolilla hyvinvointialuetta? Itse työskentelen Vaasassa, mutta meillä on jokaisessa kunnassa hyvinvointialueella omat työttömän terveydenhoitajat sitten. Ja niin ihan jos laittaa vaikka Googleen, että Pohjanmaan hyvinvointialue työttömän terveystarkastuksi, niin pitäisi löytyä meidän ajankohtaiset yhteystiedot sitten, että jokaisella alueella on omat hoitajat. Sitten uskon, että menee paljon terveyskeskuksen mukaan sitten ne alueet, että mihinkä asiakas ohjautuu. Meillä on paljon langoilla ihmisiä, niin nyt kannattaa Meriltä kysyä. Tässä on muutama minuutti ennen kello lyö 45, niin aikaa kysyä. Täällä on Henna Lehto kysynyt, että kuinka otatte asiakkaaseen yhteyttä terveystarkastuksen ajanvarauksen sopimiseksi ja onko mahdollista ottaa muita labroja kuin nuo peruslabrat? No se infektioseula oli se, mitä pystytään niistä IV-huumeiden käyttäjistä katsomaan, mutta se perusterveystarkastuspaketti oli tuo, mitä mä olin siihen laittanut. Ja se oli, jos vertaat monen työterveyshuoltoon esimerkiksi, niin se on tosi kattava toi meidän terveystarkastuspaketti. Että tietenkin sitten, jos on jotakin oireita, niin oireiden perusteella sitten lääkäri pystyy ohjelmoimaan muita verikokeita. Ehkä sitten myös yleinen, jos tarvitaan työkyvyn arviota ja on päihdetaustaa, niin sitten katsotaan sitä työkykyarviota varten näitä päihdeseuloja lääkärin lähetteellä. Se on yksi yleinen. Tai sitten jotakin muita terveydentilan perusteella määrättyjä verikokeita. Ja sitten toinen kysymys. Helenalla on täällä käsi pystyssä. Joo, huomenta vaan kaikille. Mä oon autossa, niin mä en pane nyt mitään kuvaa päälle. Sitä vaan tässä ei voi olla korostamatta sen tarvetta, että kun työtön on sairas, niin hänelle tulee antaa ja määrätä sairaslomaa. Koska jos hänellä ei ole sairaslomaa, niin hän kuluttaa syyttä suotta kenties vaikka ansiosidonnaisia päivärahojaan. Tai sitten, että ei ole työvoimapalveluiden käytettävissä. Eli periaatteessa, jos on työtön työnhakija ja sulle työpaikka osoitetaan, niin sun pitää pystyä sinne menemään. Ja jos sä oot sairas, etkä pysty menemään ja ottaa työtä vastaan, sun tulee olla sairaslomalla. Eli se on tosi tärkeää, että te ohjaatte henkilöt oikeaan palveluun. Ja nyt kun teitä on 2 siellä, niin keskustelkaa tästä. Ja on tosi valitettavaa, että meillä vaihtuu lääkäri, koska kunta säästäisi tässä ihan tosi paljon ja Pohjanmaan hyvinvointipalvelut. Jos meillä olisi tähän työttömien terveydenhuoltoon erikoistunut lääkäri, niin silloin nämä henkilöt olisi aina oikeassa palvelussa, mutta tätä halusin vaan korostaa. Joo, kiitos. Hyvä huomio. Se on ihan totta. Joo. Ja ei aina lääkäreiden tiedossa, että jos asiakas, ihminen, potilas on työttömänä, niin hän tarvitsee sairasloman, jos hän on työkyvytön. Mutta sekin, mitä me nähdään paljon, on niin sanotut turhat lausunnot, jos näin voi sanoa, että haetaan sairaslomaa, joka tulee hylkynä takaisin ja sitten ollaan lähtötilanteessa ja asiakas on ehkä vähän lannistunut siitä, että ne tulee hylkynä ne Kelan päätökset. Se on tosi yleistä näillä työttömillä, että sairaslomat tulee hylkynä. Joo.
Saanko jatkaa ihan lyhyesti? Kysymystä Mä uskon, että sairausloma pukkaa. tulee. Mä jatkan tuohon lyhyesti, että sairauslomat tulee harvoin hylkynä. Nyt puhut varmaan niin tämmöistä eläkejärjestelyistä tai määräaikaista eläkkeistä. Ne tulee usein hylkynä, mutta ne tulee nimenomaan sen takia hylkynä, kun henkilöllä ei ole sairauslomahistoriaa. Eli ensin pitää saada sitä perussaikkuu ja sen jälkeen pääsee Kelan palvelussa eteenpäin eikä tule hylsyjä. Ei muuta. Joo. Otetaan seuraava kysymys, eikö? Joo. Joo. Ehditään ottaa. Joo, jos itse ohjautuu varaamaan aikaa teille, niin meneekö se ihan TK-luukun kautta? Asiakkaat voi ihan soittaa puhelinajalla. Meillä on puhelinajat, jotka on siellä Pohjanmaan hyvinvointialueen nettisivuilla niin esillä, niin saa itse soittamalla varata myös aikaa. Sitten. Toinen kysymys oli toi, että kuinka otetaan asiakkaaseen yhteyttä terveystarkastuksen sopimiseksi, niin yleensä meillä on tällä hetkellä noin 3 kuukauden jono terveystarkastusta varten ja kun me sieltä aikoja varaillaan, niin me aina yritetään soittaa. Tämä on nyt niin kuin Vaasassa käytäntönä, en osaa muilta alueilta sanoa, mutta meillä on ainakin tällainen käytäntö, eli yritetään soittaa vastauksesta tai siitä ajanvarauksesta ja sopia yhdessä siitä ajasta. Ja jos asiakas ei vastaa, niin sitten laitetaan kutsukirje postitse kotiin ja sitten he saa nämä muistutustekstiviestit vielä näistä ajoista. Kyllä. Aika tulikin tuossa noin. Ei tässä varmaan jonotusaika siis 3 kuukautta suurin piirtein. Joo. Ja huomioina tässä on vielä se, että terveystarkastus on aina niin kuin hoitotakuuseen kuulumaton palvelu, eli jos asiakkaalla on jokin terveysvaiva, oire, niin hänen on kyllä hyvä ottaa yhteyttä itse ihan tavallisia reittejä pitkin tuonne terveyskeskukseen, jotta pääsee sitten se hoitotakuun piiriin, joka on 3 kuukautta, mutta terveystarkastukset ei siihen valitettavasti kuulu. Joo. Kysytään vielä, että saako sinuun suoraan olla yhteydessä? Joo, kyllä saa olla, vaan sellaisista asiakkaista voi olla yhteydessä. Hyvä. Olisiko tässä nyt ja siirrytään sitten seuraavaan, Tiina? Yes, kiitoksia teille. Kiitos oikein paljon, Meri. Oli oikein hyvä ja hyvä esitys. Nyt annan Ritalle vuoron viedä eteenpäin. Tai annamme nyt sitten seuraavaksi JP:lle vuoron. JP Suoraniemi, oletko linjoillaan? Täällä sitä ollaan. Tervehdys Vamianmäeltä. Ole hyvä. Ja laitan tuosta esityksen vielä parin slaidin tekniikalla mennään, niin näkyykö esitys? Ei näy vielä. Otetaan uudelleen. Kokeillaanpas uudelleen. Entäs nyt? No nyt näkyy. No niin, hyvä. Reippaasti eteenpäin, eli ihan vaan tällaisena kertauksena ja puffina Vamian tarjoamat työvoimakoulutukset työnhakija-asiakkaille liittyy hyvin paljon tähän ja liittyy keskeisesti myös Silta-hankkeen. Silta-hankkeessa tehtävään kehitystyöhön ja asiakkaiden koulutuksia kohti työelämää. Meillähän on sillä tavalla 2026 työllisyysalueen kanssa yhdessä suunnitellaan se työvoimakoulutustarjonta. Meillä on sieltä Vamian perusrahoituksen kautta näitä tutkintotavoitteisia koulutuksia, kuten esimerkiksi sosiaali- ja terveysalan perustutkinto tai vaikka sitten sähkö- ja automaatioalan perustutkinto. Englanninkielisenäkin tämä löytyy, niin pyritään arvioimaan aina sitten, että minkälaista hakijakuntaa siellä työllisyysalueella on ja mitkä on ne työelämän trendit sillä hetkellä, mitkä olisi työllistävä vaikutus meidän yhdessä tarjoamille koulutuksille. Sen lisäksi toinen iso kakku on nämä niin sanotut räätälöidyt työvoimakoulutukset, jotka on siellä työllisyysalueen budjetissa. Siellä arvioidaan sitten aina sitä myös, että mitä koulutuksia tällaisia lyhytkoulutuksia meiltä ostaa. Eli nämä räätälöidyt koulutuksethan on kestoltaan joku, sanotaan vaikka hitsaajan pätevöintikoulutus, voi olla vain päivän juttu, että henkilö tulee suorittamaan luokat, pätevöittämään itsensä ja sitä kautta toivottavasti jatkaa työelämään. Tai sitten ne voi olla viikkojen, joskus kuukausienkin mittaisia, vaikka joku tällainen teollisuusautomaatio, robotiikkakoulutus tai vaikka
kuivien sisätilojen rakennus- ja pinnoitetyöt. Mutta sillä tavalla tässäkin on meillä pari englanninkielistä koulutusta, sähköalalla toinen ja puhtauspalvelualalla toinen. Huomataan se vieraskielisten, kun on englanninkielinen koulutus, niin ne täyttyy tosi nopeasti ja saadaan hyviä ja motivoituneita hakijoita. Että tässä meillä on kaikilla paljon tekemistä, että vielä alueen työelämääkin viedään tai pyritään auttamaan siihen suuntaan, että heillä on valmiuksia ottaa alkuvaiheessa englanninkielisiä ja vieraskielisiä työntekijöitä ja jossain vaiheessa tietysti pyritään integroimaan ja heille myös parantamaan sitä suomen kielen taitoa. Yhteistyö työllisyyspalveluiden kanssa. Meillä on taas toukokuussa tulossa palaveri, jossa mietitään koulutustarjontaa, suunnitellaan, miten sitä voidaan kehittää, että tarjonta olisi mahdollisimman laajaa, aluetta palvelevaa ja tietysti tarjonnan vaikuttavuus, että koulutetaan ihmisiä sellaisiin ammatteihin tai vahvistetaan heidän osaamistaan, että he työllistyvät. Palveluohjauksen kehittämisessä tehdään opiskelijavalinnoissa ja tietysti opiskelijan työllistymisessä VAMIassa työelämäpalvelut ja sitten meidän ammattiopettajat yhdessä kehittää sitä, että ihmiset pääsee töihin. Ja tämä on myös siltaverkoston meidän yhteisellä agendalla, että kehitetään tätä palveluohjausta. Meillä on tässä keväällä tulossa työllisyyspalveluiden kanssa ja siltaverkostolla työpajatoimintaa ja sitten syksyllä sitä jatketaan ja pyritään tekemään tällaista palveluohjauksen kuvausta ja palveluohjauksen mallia. Ja sen verran vielä lopuksi, että ihan kaikki nämä koulutukset, nämähän löytyy, mitkä meillä on tarjolla sekä tutkintotavoitteeseen että räätälöidyt löytyy Työmarkkinatorilta sekä myös sitten VAMIan verkkosivulta. Kaikki, nämähän on suunnitelmia osa on jo toteutuksessa, mutta osa on myös haussa. Eli ne haussa olevat koulutukset löytyvät tällä hetkellä verkkosivuilta ja lisää on tulossa kevään aikana niin kuin syksyn koulutusten osalta. Mutta tässä ihan lyhyesti puffi VAMIan koulutustarjonnasta työnhakija-asiakkaille. Kiitos J.P. Tuli paljon asiaa lyhyen aikaan. Ole hyvä Rita, loput näistä hankkeen kuulumisista laitatko pyörimään? Joo, pieni hetki. Sen verran mainostan huhtikuun kafeeta, että silloin meillä on hankehuhtikuu ja esittelyssä on uusia hankkeita ja vähän hankkeiden välistä yhteistyötä. Kannattaa olla silloin kuulolla myös. Saatko vielä näkyy jo, saat vielä näyttötilaan, niin nyt. Pitäisi olla, joo. Hyvä. Ole hyvä. Siinä näkyy vähän meidän tulevia tapahtumia. Päätoteuttajalla on työnhakijakyselyn vihdoin saatu valmiiksi ja se julkaistaan tässä huhtikuun aikana. Ja meillä on paljon erilaisia valmennuksia tulossa tässä meidän yhteistyökumppaneiden kanssa, muun muassa Nosteen kanssa ja kaupungin sisäisenä on tämmöinen Kiinni työelämässä ryhmävalmennus on tässä juuri alkamassa. Ja sitten tuolla on vielä tiedoksi siitä, että SPR:llä on ilmainen suomen kielen opetus torstaisin kello 16.30–18. Se on tämmöinen uusi juttu. Vi har mycket på gång här hos oss. Vi har många olika coachingar på kommande och så gör vi ganska mycket. Så har vi också ett evenemang på kommande i Korsnäståget. 18.5. så gör vi det i samarbete med projektet Omaristinummi. Och för kännedom så finns finska undervisning från Röda Korset på torsdagar 16.30–18 och adressen är Kauppapuisti, alltså Handelsesplanaden 26. Tuossa joku ihan ihme. Siinä on joku ihan Köpingsesplanaden.
Nyt en tiedä, että pitääkö sinne SPR:lle ilmoittautua, mutta siitä varmasti ei se oli tarvitse ihan ilmoittautua. matalan kynnyksen Se tämmöinen. oli matalan kynnyksen juttu, niin sinne vaan saa mennä mukaan. Sitten tässä on toinen. Toivottavasti tupa täyttyy, koska näissä kielikursseja meiltäkin kysellään paljon. Niin. Näkyykö mun jako vielä? Mä menen tänne toiselle sivulle. Näkyy. Ja Yrkkesakademiilla on työnhakumateriaaleja. Osa Yrkkesakademiin työnhakumateriaaleista löytyy jo tuolta hankkeen materiaalipankista. Yrkesakademin har jobbsöknings- och handledningsmaterial och det kan ni hitta redan vid materialbanken, finns en del där. Och så har man möjlighet också att få såna här individuella handledningar håller de på med där, samt grupp- och temahandledningar har de på gång där. Kyrkliga samfälligheter så har språkcaféverksamhet och så kartlägger de vad det finns för frivilliga arbete här också. Ja sitten kansalaisopisto Almassa on 9. silta työelämään kurssi alkanut. På Alma så har den 9. arbetslivskursen börjat ja mitä mä ymmärsin, niin kurssi on taas täynnä. Kyllä. Vielä sitten jotain? Ei, tässä oli meidän ajankohtaiset. Mutta me ollaan tänä vuonna nyt ihan aikataulussa. Tässä on muutama minuutti. Onko vielä jotain, mitä haluatte meidän asiantuntijoilta kysäistä, niin tuonne chattiin varmasti voi vielä laittaa kysymyksen, niin he palaavat niihin vastaamaan. Ja tämä Siltacafe on myös nauhoitettu, niin se löytyy sitten sieltä sivuilta pari viikkoa ja sitten se poistuu sieltä. Ja ensi kerralla ollaan hankehommissa. Katilla on käsi siellä pystyssä. Ole hyvä, Kati. Ajattelin vaan sanoa, koska silta 9, tai siis 9. sieltä kurssi on täynnä, niin syksyllähän tulee vielä sitten, toivottavasti 2 kurssia, niin mun ajatus on, että ilmoittautumiset avautuu siinä toukokuun ehkä puolessa välissä. Katsotaan vähän. Hyvä uutinen, Kati. Kyllä. Nyt tätä hyvää uutista voi jakaa sitten tuolla. Jaana peukuttaa kanssa. Hej, jag var så glad bara att höra att vi ska ändå fortsätta på hösten på Alma. Så då tänkte jag måste bara få vifta och sätta tummen upp så blev det lite fel. Ja, Bra, det är Kati, goda tack nyheter. för din Riktigt goda nyheter. Faktiskt. Meidän aika on tässä. Me kiitämme ja toivotetaan teidät tervetulleeksi taas kuukauden päästä linjoille. Kyllä, kiitoksia Oikein paljon. mukavaa pääsiäistä ja valo on palannut ja kohti kevättä ja kohtahan tässä on juhannus näillä kilometreillä, eikö se ole, kun tämä vanhemmaksi tulee, niin se on vain joulua ja juhannusta. Oikein mukavaa työpäivää itse kullekin.